Täällä ollaan Monacon satama-altaassa. Ei meillä ole ollenkaan huonot oltavat täällä, Mika. Ei todellakaan. Ei ole kiirettä. Ei ole kiirettä mihinkään. Hei kuule, silloin kun sä ajoit, niin Michael Schumacher oli sun kaikista kovin kilpakumppani. Niin kerro vähän siitä teidän suhteesta. Teidän suhteesta kilpaajajina toisinne. Joo, menisin sanoa, että mistä suhteesta. Ei meillä niin. Pysytään kilpa-autoilussa. Siis Michaelin kanssahan mä on ajanut kilpaa jo vuodesta 1983. Eli me oltiin ihan pikkuskidejä silloin, ajettiin mikroautoa ja kovaa taistelua. Ja sit siitä mentiin eteenpäin sitten Formula 3, päädyttiin Formula 1. Ja ihme kilpailu on ollut aina sitten siitä lähtien, mutta meillä on ollut kunnioitus, kuinka ammattitaitoisesti, ainakin mä kunnioitan Michael, kuinka ammattitaitoisesti se aina hoiti sen ajamisen ja sen työn. Mutta kyllä meillä on ollut kuule semmosia tilanteita tuolla radalla, että joskus on niinku, olisi tehnyt kyllä mieli sanoa kyllä aika paljon erilaisia asioita. Ehkä mä sanoisin Spa oli aika erikoinen tilanne silloin, kun onnistuin ohittamaan sen niin ihan viimeisillä kierroksilla. Ja silloin Ricardo Sonda, joka oli kierroksella ohitettava, niin Michael ohitti sen vasemmalta, mä ohitin sen oikealta. Nopeus oli 300 kilometriä tunnissa. Ja se oli niinku, siitä on puhuttu, että se on niinku Formula 1 mahtavin ohitustilanne, mitä ei ikinä ole tapahtunut. Kuulostaa hurjalta. Joo, se oli hurja tilanne, että siinä varmaan se Ricardo Sonda varmaan kisan jälkeen varmasti joutui vaihtamaan alushousut. mutta se mitä tapahtui muutamia kierroksia ennen sitä Michaelin kanssa, niin kyllä niin Michael suurissa nopeuksissa niin törkeästi veti mut niin nurmikolle välillä siinä, että kyllä mä niin ajattelin, että hei kamaan, että mietisit 2 kertaa, että tässä niin puhutaan ihmishengistä ja tämähän on pelkkä autourheilu, että ei tarvi ajaa niin verenmaku suussa. Mutta että kyllä mäkin nyt joskus sen pistänyt tiukoille kyllä. Mika, nyt Schumacher on tehnyt paluun ja millä mielellä sä oot seurannut miehen otteita? No kyllä mä itse tiedän, kun on 43-vuotias, niin vähän polvet nitisee siinä aamulla, kun nousee sängystä. Että kyllä se ne vuodet alkaa vaikuttamaan ja vaikka kuinka kovaa sä treenaat, niin tää fysiikan laki on vaan tämmöstä. Että kyllä mä ihmettelin Michaelin paluuta. Mutta Michael rakastaa ajamista, tää on sille kaikki kaikessa. Mutta kyllä mä nyt tiedän sen, että ei se helppoa ole. Silloin nuori kuljettaja Niko tallikaverina, joka päihittää sitä jatkuvasti. Nyt huudetaan hurraa, se on paalulla. Mutta se on nyt ensimmäinen kerta pitkästä aikaa. Ja se tarkoittaa vaan sitä, että onko tää nyt yksi tähdenlento ja sitten se lopahtaa tähän. Sitä ei koskaan tiedä. Mutta mä tiedän, että nämä nuoret kuskit, niin niillä on mitään muuta elämässä kuin tämä. Ja mä tiedän, että Michaelilla on muita asioita, vastuita elämässä, jotka vaikuttaa sen keskittymiseen. Eli ei ole helppoa. Ei ole helppoa. Nyt silloin te ajoitte aikoinaan vähän niin kuin vastakkaisissa tiimissä, kovimmissa kilpakumppanitalleissa. Ja nyt olette niin kuin, vähän niin kuin tiimikavereita, saman tallin miehiä. Niin ootteko te mitenkään yhteydessä? No luonnollisesti kyllä ollaan, koska tosiaankin mä oon Mersun ambassador ollut monta vuotta, tehnyt paljon työtä Euroopassa ja aika paljon Kiinassa AMGlle. Ja mä oon Michaelin kanssa tehnyt muutamia promootioita yhdessä. Me tehdään työtä yhdessä ja se on mielenkiintoista, mutta tää on just hyvä esimerkki tästä tilanteesta, että ei todellakaan kannata siltoja polttaa takanansa. Ja se, että maapallo pyörii ympyrää ja en mä olisi ikinä uskonut, kun mä aloitin ajamisen 2001, ja nyt tänä päivänä Michael ajaa Mersulla, että tehdään samalle firmalle töitä. Ja musta mä tykkään siitä, se on mielenkiintoista ja me koko ajan lähestytään enemmän ihmisinä, Michael ja minä, koska aletaan näköjään vähän aikuistumaan.